Mulla on täällä pellavat ylhäällä ja alhaalla lankoonilla, mä sitten kiristän sit on kiinni. Ja siellä on kuulla tuota liinalyöntiplättiä, spindeliä, monenlaista. Sitten siellä on puolilyöntiäkin ja neulapohjaa ja koko lyöntineulapohjaa ja ties mitä. Se on hieno. Siinä on tota toinen lanka ohutta pellavaa ja toinen on tätä heijastin nauhaa. Ja sit katsotaan, miten se menee yli. Mitoitus tuntuu ainakin olevan kohdillaan, kun se on ympärysmitta 96 senttiä, niin sitä sai ihan hetken nyplätä. Ja tosiaan toi ei mikään maailmankaikkeuden miellyttävin materiaali ole. Toi ei jousta yhtään. Ja sit se, kun sen kiertää tuohon nypylä ympärille, niin sehän mokoma ei sit siinä oikein pysy yhtään, sanotaanko, kiertyneen, että se avautuu sieltä nypylältä koko ajan. No mitäs Tarmo, oletko nyt tyytyväinen sit itse tohon? Joo, kyllä se nää ensimmäiset kokeilukset, että jos sen siitä joku tosiaan yön pikkutunteena ottaa pois, niin sitten pistää uusi tulille. Ja toivottavasti näin ei käy ihan heti ainakaan, että ei mitään opinnot on vähän tässä viime päivinä unohtanut, kun on tätä tehnyt. Raumalaisautoilijat kiittää sua, Tarmo. Kiitos vaan.